Tikkalan koulun pihapiirissä temmeltävät myös päivähoitolapset ja esikoululaiset. Päivähoitoa kylällä on ollut jo monien vuosien ajan. Esikoulu siirtyi koulupalon jälkeen Onkamoon ja viime vuonna eskarilaiset kuljetettiin jopa Kemieen asti. Tänä syksynä muutaman vuoden jälkeen eskari on palannut Tikkalaan. Esikoulun kuulumisia kertoo eskarin opettaja Heidi Kinnunen Juha Forsblomin haastattelemana. Esikoulu eli eskari on aloittanut uudelleen toimintansa Tikkalassa tänä syksynä. Mitenkäs esikoulu on lähtenyt käyntiin, lastentarhaopettaja Heidi Kinnunen? No ihan vauhikkaasti on lähtenyt käyntiin, että kyllä tässä ihan tilojen puitteissa niin ihan vauhikasta menoa meillä on ja tosi mukavia lapsia on kyllä tässä aloittanut, että ihan, ja itse opettajakin on tosi innokkaana taas työn touhussa äitiysloman jälkeen. Minkälainen porukka teitä tässä on, oppilaita ja opettajia? No meillä on 9 eskaria ja sitten minä olen lastentarhaopettajana tässä ja sitten meillä on 4 hoitolasta ja sitten 1 lastenhoitaja ja nyt meillä on sitten aloittaa vielä tässä syyskuun alussa niin kuin ihan virallisesti toinen hoitaja myöskin, että sellainen porukka meillä tässä pyörii. Toimitte tosiaankin samoissa tiloissa päivähoitoryhmän eli Tikkarin kanssa ja samassa pihapiirissä koulun kanssa. Millä tavalla tämmöinen yhteiselo vaikuttaa itse esikoulun toimintaan? No, minä olen kyllä sitä mieltä, että minun mielestä on ihan silleen mukava, että tässä on myös näitä hoitolapsia pyörimässä, että ei se millään lailla rajoita niin kuin sitä esikoulutoimintaa tässä, että samoissa tiloissa pyörittää ja onhan tässä tietysti sillä tavalla voisi olla enempikin tilaa, mutta ihan hyvin tässä ollaan mahuttu kyllä toimimaan ja sitten taas se, että tietynlaista oppimista myös siinäkin, että osataan toimia eri ikäisten kanssa ja ehkä siinä eskarit voi vähän näyttää esimerkkiä pienemmille tietyissä toimissa ja pienemmätkin on kyllä ihan innokkaana seuraamassa sitä eskarilaisten toimintaa myöskin, ja sitten taas toisaalta, kun ollaan tässä kouluyhteydessä, niin esikoululaiset varmasti hieman mallia katsoo tuolta koululaisilta jo, ja toivon mukaan päästään myös koulun tiloihin jonkin verran, että ainakin liikuntasalli olisi toiveessa ehkä mahdollisesti saada lainata. Eli tässä silleen luontaisesti käy niin, että pienemmät näkee aina isommista, että mitä tulevan pitää. No ehkä se jo menee vähän silleen, niin. Esikoulu aloitti todellakin uudestaan täällä Tikkalassa muutaman vuoden tauon jälkeen. Mitenkäs nämä puitteet ovat kunnossa mielestäsi? No kyllä minun mielestä tässä ihan hyvät puitteet on esikoululle, että en minä näe sille mitään estettä tässä kyllä pitää, että ihan meillä on kuitenkin kivasti tilaa ja muuten, että ehkä tämä ilmastointi on täällä sellainen, mihin voisi kiinnittää huomioon, että se mennään happiloppuun välillä, mutta sitten mennään pihalle ja näitä pyritään kyllä ulkoilemaankin sääden mukaan ainakin mahdollisimman paljon. Mutta ihan minun mielestä ihan hyvät tilat on kyllä toimii. Ja tämmöiselle pienelle porukalle, että ehkä jos olisi enemmän lapsia, niin sitten voisi käydä pieneksi. Että tämä 9 alkaa olla aika sellainen maksimieskarimäärä tähän tilaan kyllä. Mutta. Mitenkäs tämmöinen tyypillinen esikoulupäivä sitten rytmittyy? Mitäs kaikkea te täällä teette? No meillä aamulla eskarit tulee 8:30 aikaan ja siitä oikeastaan alkaa esikoulu. Että meillä on siinä aamulla hieman vapaata leikkiä ja vähän sille aina päivän mukaan katsotaan, millä mielellä lapset tulee tänne, että jos huomaa, että ne on vähän rauhattomia ja muuta, niin ehkä sitten leikittää hieman pidempään siinä aamulla. Ja sitten meillä on aamupiiri ollut noin tuossa 9 maita tai vähän ennen 9 ollaan kokoonnuttu yhteen ja katsottu vähän kalenteria ja katsottu, ketä on paikalla. Ja siinä ehkä on ollut jotain yhteisiä semmoisia lorutteluleikkejä ja muita. Ja sitten siitä meillä on alkanut eskarituokio, jolloin sitten esikoululaiset on ihan omana ryhmänä. Ja ollaan siinä, meillä on tuo salainen maa käytössä täällä, niin ollaan vähän tehty salaisen maan hommia ja tutustuttu niihin tarinoihin ja salaisen maan hahmoihin tässä nyt tämän 1,5 viikon aikana. Ei nyt hirveästi olla vielä päästy eteenpäin, mutta vähän alkuun. Ja sitten me ollaan yleensä ulkoiltu siinä hetken aikaa, semmoinen 0,5 tuntia nyt ainakin. Ja sitten meillä on ruokailu ja sitten ruokailun jälkeen on sellaista hiljaisia leikkejä siinä hetken aikaa. Ja jos joku haluaa vähän rauhoittua, niin on saanut tuolla patjalla vähän kölliä sitten hetken aikaa. Sitten on tuossa 1:30 aikaa meillä pääsääntöisesti loppuu eskari, paitsi perjantaisin 11:30. Eli leikkiä ja koulua sekä että. Lastentarhaopettaja Heidi Kinnunen, mikäs tämmöisen esikoulun perimmäinen tarkoitus sitten on? Mitä valmiuksia tässä pitäisi opettajan antaa ja oppilaan toiselta saada ennen kouluun menoa? No minun mielestä kyllä keskeisiä
tämmöisiä tavoitteita ehkä esikoulussa on tämä toisten lasten kanssa toimiminen, eli tämmöinen ryhmässä toimiminen taito, minun mielestä se on niin kuin hyvin tärkeä muutakin, mutta tietysti tutustutaan tähän kirjoitettuun kieleen ja sitten myöskin vähän numeroihin, mutta pääsääntöisesti leikin kautta, että se on niin kuin se keskeisin minun mielestä tässä esikoulussa vielä, että se toiminta tapahtuu pääsääntöisesti leikin kautta. Minkälaisia lapset sitten on nykyään? Sinä olet tietysti kohtuullisen nuori vielä, mutta on sinulla ammattikokemusta kuitenkin, niin mitenkä arvioisit, mitenkä helppoa tai vaikeita tämmöisten valmiuksien antaminen nykypäivänä on? No kyllähän se ihan tietysti lapsesta riippuen on niin erilaisia lapsia, mutta kyllä pääsääntöisesti on lapset hyvin motivoituneita kyllä tässä esikouluiässä, että ne on kyllä tosi kiinnostuneita just nimenomaan aakkosista ja numeroista ja ovat tosi innokkaita oppimaan. Että minun mielestä niille on kyllä just oivallinen ikä tässä niin tarjota tällaista vähän pientä makua tästä koulusta, sanotaanko näin, esimakua koulusta. Eli näin muutamankin koulussa käyvän lapsen isänä, kun toteaa, että kouluun lähteminen voi välillä tehdä tiukkaakin lapsella, mutta eskarin lapset tulee sitten ihan mielellään vielä. No kyllä joo, että on kyllä ollut tosissaan innokkaita lapsia ainakin täällä tulemaan. Että kyllä kaikki on ihan mielellään tullut ja hyvillä mieli on lähtenyt pois. Että ei, ja kyllähän se tietysti saattaa joillekin lapsille olla hieman rankka tämä alku tässä, että kun on tosiaan, jos on uusia kavereita ja uusia lapsia täällä ja uusi ryhmä, niin se sopeutuminen vie hieman aikaa, mutta siinä sitä pikkuhiljaa tutustuttaa ja ihan minun mielestä hyvin on kyllä meillä lähtenyt ainakin täällä liikkeelle. Että. Niin eskari pitää selvitä 8:30 mennessä ja osa on taksinkin varassa, eikö niin? Mitenkäs laajat alueelta lapsia tulee? No tästä minun mielestä tästä Tikkala ja Onkamo alueelta. Että. Tikkalan esikoulu on tässä toisaalta aika keskeiselläkin paikalla. Tässä on koulu vieressä. Kutostie huristaa tuossa tällä hetkellä semmoisen tietyömaan takia vähän hiljaisemmalla vauhdilla, mutta kuitenkin kirjastoauto on juuri tuossa pihassa. Toisaalta sitten tuossa on metsä ja luonto aivan vieressä. Mitenkä tämmöinen sijaintipaikka sopii eskarille? No ihan minun mielestä hyvin sopii, että kyllä tässä on ihan silleen piha-aluetta ja tosiaan metsää. Ei ole vielä metsään kerätty tutustua ja mullekin tämä alue itselleni on sillä lailla vielä vieras, mutta varmasti tässä syksyn mittaan on tarkoitus kyllä paljon retkeillä tuossa lähimetässä ja tutustua tähän lähiympäristöön. Minun mielestä ihan hyvät puitteet tälle esikoululle kyllä. Mukavia koulu- ja esikoulupäiviä lastentarhaopettaja Heidi Kinnunen ja kiitoksia. Joo, kiitos. Näin on syksy pyörähtänyt käyntiin täällä Tikkalassa. Juhlia suunnitellaan ja odotellaan tieremonttien keskellä. Koulun kohdalle Kuutostielle rakennetaan alikulkua, joka parantaa koululaisten turvallisuutta huomattavasti. Käyväthän oppilaat suunnistamassa Kuutostien itäpuolella joka syksy, ja monen pienen koululaisen koulumatkatkin sujuvat alikulun valmistuttua ilman vilkkaantien ylitystä. Tämän ohjelman tekemiseen osallistuivat Outi Forsblom juontajana, Juha Forsblom haastattelijana ja Visa Forsblom editoijana. Kuulemisiin Tikkalasta.